Hyvä viestintä tarkoittaa faktaan perustuvan tiedon pohjalta viestimistä mielenterveyden häiriöistä, niiden yleisyydestä ja niiden hoidosta, mutta ilman pelottelun tai mystifioinnin kulttuuria. Monesti mielenterveyteen tai psykiatrisiin sairaaloihin liittyvien uutisten kuvituskuvat ovat edelleen kuin vanhoista kauhuelokuvista. Jatkuva uutisointi ruuhkautuneista mielenterveyspalveluista, jonne ei pääse, ellei ole vakavasti sairas tai itsetuhoinen, ei myöskään edesauta ongelmien ennaltaehkäisyn tavoittelemista, eikä rohkaise ihmisiä yrittämään hakea tukea ja apua tarvittaessa itselleen. Keskittyminen sairauden mahdollisesti mukanaan tuomien rajoitteiden sijaan mahdollisuuksiin, mitä sairastumisesta huolimatta toipuvalla edelleen on nyt ja mitä voi olla tulevaisuudessa. Tärkein tekijä on luottamus. Luottamus ammattitaitoon, osaamiseen, tarvittavan tiedon liikkumiseen, luottamus siihen, että jos asiakkuudessa on kyse perheestä, niin jokainen perheenjäsen vointeinen on tärkeä ja osa kokonaisuutta, joka tavalla tai toisella vaikuttaa jollain tavalla kaikkiin kysymyksessä mainittuihin tahoihin. Luottamukseen liittyy myös jaettu asiantuntijuus. Ammattilaisten verkostoissa täytyy olla kykyä tunnistaa oma rajattu asiantuntijuus sekä kykyä rakentaa yhteistä asiantuntijuutta verkoston muiden jäsenten kanssa sekä tunnistaa perheet omaan tilanteensa asiantuntijana. Lisäksi tärkeää on omais- ja perhelähtöinen asenne ja lähtökohta erityisesti sote-alan ammattilaisten koulutuksessa sekä sote-palveluyksiköissä. Tärkeää on omaisten ja läheisten tunnistaminen ja tunnustaminen merkittäväksi resurssiksi ja voimavaraksi palvelujärjestelmässä, jotka myös itse tarvitsevat tietoa ja tukea.